Tässä meillä on Triumph Speed Ripple 1200 RS. Triumph lanseerasi Speed Ripple-mallin jo vuonna 1994. Jo silloin kyseessä oli kolmesylinterinen nakumalli moottoripyörä. Ja tätä voikin hyvin pitää Street Fighter-skenen pioneerina. Speed Ripplellä on tosiaan kohta jo 30 vuotta historiaa takana, pitkä pätkä. 94 tuli markkinoille ensimmäinen pyörä. Sitä on totta kai siltä jatkuvasti kehitetty, kiristetty, moottori kevennetty. Mutta nyt tuli täksi vuodeksi aivan täysin uusi peli, tonne 200 pannu. Tehopainosuhde parantunut edelliseen malliin, vaatimattomat 25 pinnaa ja ensimmäiseen malliin yli 100 pinnaa. Ne nyt on kyllä oikeasti hurja laite. Speed Ripplen jämäkkä alusta ja hyvät renkaat olivat kyllä tehty tähän ratakurvailuun. Radalla kävi hyvin nopeasti selväksi, että mahtavan alaväännön omaava pyörä oli kovin innokas nostamaan etupyörää kurveista kaasua avattaessa. Kaikkea ei viitsinyt radalla kuitenkaan pyörästä eikä kuskista ottaa irti, koska tarkoitus oli pitää pyörä ehjänä ja päästä vielä kadullekin kurvailemaan. Normin katua, jossa alusta on ehkä aavistuksen pinta kova, mutta heti kun vauhtia vähän nosti ja lähti työntämään mutkabaanoja, alustakin muuttui juuri sopivan sporttiseksi. Ilman keulimisen estomodeja on Speed Ripplellä lähes mahdotonta kiihdyttää esimerkiksi moottoritien rampeista motorille näyttämättä keulivalta huligaanilta. Pyörä nimittäin nostattaa etupyörää helposti kolmella ensimmäisellä vaihteella reilusti kiihdyttäessä. Uuden Triumph Speed Ripple 1200 RS:n jarrut ja iskuvaimentimet ovat parasta A-ryhmää. Ja se jo näkee komponenteista, jossa lukee Öhlins ja Brembo. Yhteenvetona voisi sanoa, että uusi Triumph Speed Ripple 1200 RS on täydellinen valinta sellaiselle kuskille, joka tykkää ajaa paljon kaupungissa, mutta myös nauttii mutkabaanoista ja ratapäivistä sekä tietysti mahtavasta alaväännöstä.